Onko sä lomalla? Häh? Onko siinä hyvää? Onko täällä vähän lämmin? Mitä tekee I? Terve! Nukuin aika myöhään, koska olin tosiaan yöllä herännyt siivoamaan Fuuraukan ripuleita autosta. Ja nyt kun näitä videoita jälkikäteen katsoo, niin kyllä tuossa olemuksessa alkaa vähän näkymään se, että on kohta kuukauden ollut reissussa. Päivän suunnitelma. Alun perin oli se, että tänään kiivettäisiin joku vuori, kohtuu korkeakin, mutta täällä on ihan sikalämmin, siis joku 34 astetta tällä hetkellä. Ja me ei kuitenkaan olla edes missään ihan niinku merenpinnan tasolla. Toki sitten me noustaan tästä vielä ylemmäs, että sitten on luvassa niinku vähän viileämpää keliä. Ja sen takia justiin mä olin ajatellut, että vuoret on tälle päivälle ihan hyvä, mutta iltapäivälle on luvattu ukkosta. Mä en nyt oikein niinku tiedä, mitä tässä pitäisi tehdä. Mä haluaisin yrittää löytää jonkun... Mun pitää kyllä harjata tukka ihan ensimmäisenä. Mutta haluaisin yrittää löytää jonkun, tiettäkö, vuoren, missä... ei sen tarvi välttämättä olla edes vuori, vaan siis jonkun lammen. Mihin vois vaan niinku mennä, hengaa. Koirat vois juosta ja käydä mahdollisesti uimassa. Mut siis tollasia on yllättävän vaikea löytää täältä päin. Mä oon ihan varma, että jostain löytyy, mutta sit se pitäisi olla vielä semmonen, mikä ei olisi niin kaukana, että sinne ei olisi ihan hirveän pitkä matka kävellä, koska tuolla on tosiaan niin kuuma. Lähin ensitöikseni ylittämään Ranskan ja Espanjan välistä rajaa, ja tää video on tuolta kyseiseltä rajanylityspaikalta. Eli tää oli viimeinen paikka ennen sitten Espanjan ja Ranskan välissä olevaa tunnelia. Mulla ei ollut oikeastaan mitään kovin tarkkaa määränpäätä, mä olin vaan kattonut kartasta jonkun paikan ja päätin lähteä ajelemaan siihen suuntaan. Kohti vuoria mentiin ja tiet ja kylät muuttu aina vaan pienemmiksi. Mutta se oli just se, mitä haettiinkin. Suuntasin kohti Aisa-nimistä pientä kylää, jossa pitäisi olla kaikki, mitä me tarvitaan. Joo, tervehdyskaverit! Tämmöisiä kavereita löytyi paikasta, jossa olin ajatellut käyttää koirat pihalla, mutta tulin sitten toisiin aatoksiin. Ja hauska fakta, mulle selvisi seuraavana päivänä, että just tätä kyseistä laumaa paimennetaan malinoisseilla. Ja aloin vaan miettimään omia malinoissejani karjapaimenina. Vinkan kanssa siitä ehkä voisi jopa tullakin jotain. Fuu varmaan luulisi olevansa vaan yksi laumasta. Ja no, Cessna oli vielä niin nuori pentu, että se nyt tuskin olisi tajunnut asiasta kauhean paljon. Ja mennään nyt kattoo jotain vesiputousta. Täällä on tällä hetkellä 33 astetta lämmintä. Ja se näytti silleen, että siinä pääsis uimaan. Ja siellä on aika varma, että ei ole muita ihmisiä, koska mulla ei ole tullut niinku viimeiseen tuntiin ketään vastaan. Mä oon oikeesti jossain aivan niinku keskellä. Tätä haettiin ja täällä ollaan. Siis tää ehkä kertoo jotain tästä kuumuudesta. Tiedättekö? Vesiputouskin löytyi. Ei mikään valtava, mutta just riittävä meille. Ja tossa pääsis koirat ainakin kahlaamaan. Lisäksi tää oli varjossa. Metsästitkö sä sun oma hihnan? Niin. No niin, hyvä. Ja fuu. Nyt on koiria, on. Noin. Joo, täytyy sanoa, että oli oikein hyvä päätös tulla tänne. Tää on ensinnäkin varjossa tää paikka. Ja tässä on tosi paljon viileämpää kuin niinku, ihan jos menee muutamia metrejä tonne päin aurinkoon. Sinne missä asfaltti sulaa. Joten me nyt istutaan tässä sen aikaa kun koirat viihtyy ja sitten mietitään taas lisäsuunnitelmia. Toistaiseksi ainakin näyttää viihtyvän aivan hyvin, että se on kiva. Ne on käynyt tuolla vuorotelle aina vähän pulahtamassakin. Ja toi on oikeastaan just sopiva, kun tossa on niinku semmonen syvempi kohta ja muuten se on semmonen aika matala. Niin sit se syvempi kohta on just semmonen, että koirat voi dipata itsensä kokonaan sinne. Niin he tykkää. Ja onhan täällä nyt nättiä. Fuulla on nyt oma halihetki. Niin. Sä olet tosi hieno. Oliko sulla vähän ripuliyö? Oli. Moi ei. Niin, nyt on parempi. Ei sillä ole mitään.
Mitä? Haikuuko sä ite? Oltiin tuolla paikassa oikeasti monta tuntia, koska siellä oli ihanan viileätä, koirat viihtyi, minä viihtyin, joten siellä se aika mukavasti vierähti. Me lähdettiin nyt Vinkan kanssa etsimään ruokaa, koska sattumoisin tässä maailman pienimmässä kylässä on 2 ravintolaa. Mutta mä en tiedä miten meidän käy. Sitä ravintolaa, mitä me mentiin ensin katsomaan, ei ollut oikeasti olemassa, mutta mä olin onneksi nähnyt tässä pääkadulla yhden toisen paikan, missä oli porukkaa. Onko noin? Tässä kylässä oli jotenkin ihan käsittämättömän ihana tunnelma, ja mä saan sen fiiliksen tosi hyvin takaisin itselleni, kun mä editoin näitä videoita. Reissun tunnelmapisteet menee ylivoimaisesti tälle paikalle. Onpa hyvä. Sullekin maistuisi varmaan. Ravintolan henkilökunnasta löytyi yksi tyyppi, joka puhui englantia, ja hän oli siis aivan ihana. Me juteltiin koko ilta. Ja sit kun mä olin jo lähdössä, niin viereisen pöydän äiti ja tytär pyysi mut istumaan niiden kanssa. Random asioita taas tapahtuu. Mä olin siis just lähdössä sieltä, missä olin iltapalalla. Ja sitten mä olin juttelemaan 2 tavallaan paikallisen kanssa. Ne on baskeja, ne ei oo täältä. Mut ne on niinku kuitenkin, ne puhuu espanjaa ja baskia. Joten sitten, ja englantia. Sitten me alettiin puhumaan ja Vinka söi niitten ruoanjämät luvan kanssa kylläkin tällä kertaa. Ja nyt mä oon samassa leirintäalueella, missä he on. Ja en mä tiedä, jotenkin tosi hauskaa. En mä kestä, tänäänkin on ollut taas niin ihania tyyppejä. Ihan parasti. Aamulla kun mä heräsin, niin mun eilisillan tuttavuudet oli kattanut aamupalapöydän ja keittänyt kahvia, ja ne pyysi mut niiden kanssa aamupalalle. Ja se oli musta jotenkin niin ihanaa. Homman nimi on se, että mun takana näkyy toi huippu. Ja sinne oli tarkoitus kiivetä tänään sään puolesta, se olisi täysin mahdollista. Mutta se koko huippu on ollut koko aamupäivän ihan pilvissä. Ja ei ole mitään takeita, että noi lähtis tosta pois. Eli jos me lähtis kiipeämään, niin sitten on suuri todennäköisyys siihen, että sieltä ei näe mitään. Eikä pelkästään huipulta, vaan niinku suunnilleen 500 nousumetrin verran silleen, että ei näe yhtään mitään. Niin se oikein toimii. Joten tässä nyt kellokin alkaa olla jo sen verran, että sinne pitäisi olla nyt lähdössä. Jos meinaa. Täällä äiti ja tytär. Niin. Nyt se näyttää jo paljon paremmalta, mutta kun mä en tiedä, tuleeko toi pilvimassa tuolta takaisin siihen päälle. Mä en nyt osaa päättää, että lähdenkö mä niinku... Mulla ei ole nettiä tällä hetkellä, joten mä en pysty katsoa mitään saatiedotteita. Lähdenkö mä alemmas kattoo niitä ja palaan tonne, jos se on mahdollista. Vai meenkö mä tohon lähihuipulle, mikä on tossa ihan vieressä. Mä ehkä kyllä nyt lähden sinne alas ensin. Valitettavasti nyt me ei voida kiivetä tonne. Mutta meidän seuraava, me mennään tonne. Tilanne on nyt se. Ajoin todella pitkän matkan tuolta tänne paikkaan. Sitten tossa on toi portti, sitä vois kyllä siirtää, mutta tossa on tollanen. Tosta ei tarvis mennä enää pitkästi, että se yhdistyisi toiseen tiehen, joka on isompi, joka tulee niinku tuolta. Mutta mä en tiedä. Yksi vaihtoehto on lähteä tästä kiipeämään, mutta kun tästä tulisi vielä siis varmaan niinku, mitähän mä sanoisin, meillä tulisi 20 kilometriä. Sitä vaan mietin, että minkä takia ei niinku tuolla alempana voinut olla mitään kylttiä, kun tossa on nyt sitten jotain, että niinku tuolla ja tuolla. Niin jos tästä olisi kerrottu silleen
10 kilometriä sitten, niin mä olisin välttynyt tältä kaikelta sekoilulta täällä, mutta tämmöstä se kai on. Stuntti seis tuolla näkyvän puomin jälkeen pidemmällä on toinenkin tiesulku. Mut mä nyt avaan tän portin ja käännän auton tässä, koska hyi hitto, täällä on aika paljon ötyköitä. Koska tää on paras paikka kääntää auto. Ei auta, leuka rintaan ja uutta yritystä, eri reittiä. Tää on muuten varmaan laittaa aurinko, koska on aamu. Hän on belgi. Hänkin on. Ja nämä koirat on ne aiemmin mainitut karjapaimenet. Heillä on vaan vähän erilainen kuljetustyyli kuin meillä. Ollaan saman ongelman edes. Mun tekis mieli vaan ajaa tosta, mut kun mä niinku välttämättä haluais. Tästäkin olisi ihan sikapitkä matka. Siis tulis edelleen joku yli 20 kilsan setti. Meillä on pikku kyytiläinen. Ihan kiva, mut hän vähän pomppii täällä, niin mä haluaisin hänet ulos. Ihan sama mihin mä oon mennyt, niin sit porukka ei kauhean hyvin puhu sitä englantia, tai ei niinku oikeastaan puhu. Mut sit aina jostain kaivetaan, tiettekö, joku siskon koiran kummin kaiman niinku serkku, joka puhuu englantia. Siis mä olin äsken kaupassa, mä kysyin joltain naiselta silleen, että anteeksi, onks nää niinku hinnat silleen, että mitä tää niinku tarkoittaa, kun siinä oli silleen, että dos jotain ja sitten... Eli se tarkoitti sitä, että toinen pakkaus on niinku sen verran. Sit mä olin silleen, että mitä että voiko se selittää. Ja sit se oli ihan silleen, että oota mä soitan yhdelle tyypille, joka osaa englantia. Sit mä olin, ei sun tarvii. Mutta hän siis soitti sitten jollekin ilmeisesti pojalleen, jonka kanssa mä sitten puhuin puhelimessa siellä keskellä kauppaa. Joo, meillä on tosiaan ruokana tonnikalaa ja tuoreita kasviksia. Ja tää on niinku oikeata tonnikalaa, ei sitä mitä on purkissa. Se ei edes oikeesti oo tonnikalaa, se on boniittia. Ruokatauon jälkeen matka jatkui kohti seuraavaa laaksoa, ja tässä kohtaa oli selvää, että tänään ei enää ehditä kiipeämään mihinkään vuorelle. Mutta täällä paikassa mä olin kattonut etukäteen pari huippua, mitkä olisi mahdollista kiivetä huomenna, tai ainakin toinen niistä. Myös sääolosuhteiden puolesta luvattiin hyvää, joskaan olosuhteista ei voi ikinä tietää, kun vuorista on kyse. Nyt ollaan Valle de Pinetassa ja huomisen suunnitelma näkyy tuolla suunnassa. Mahdollisesti. Tai ehkä jossain muualla täällä ympärillä. Tällä hetkellä ollaan noin 1300 metrin korkeudessa ja vähän vielä noustaan tästä. Sitten kun sopiva yöpaikka oli löytynyt, niin kaikki koirat pääsi hölkälle. Mä käytin ne pareittain, eli ensin lähti Ira ja Fuga ja sitten Vinka ja Cessna. Maisemissa ei ollut valittamista, mutta ne ei nyt ihan vielä näissä videoissa pääse myöskään täysiin oikeuksiinsa. Mutta näitä maisemia on luvassa lisää, kun huomenna päästään vihdoin kiipeämään se vuori. Ja voin sanoa, että siitä hetkestä eteenpäin, kun mä huomisaamuna avaan silmät, niin seuraavat vuorokaudet on melkoista pyörremyrskyä. Meidän yöpaikka oli ihan tässä vieressä, ja koirien lenkityksen jälkeen oli aika mennä iltapalan kautta nukkumaan, koska huomenna on edessä todella intensiivinen päivä. Tule! Mä tiedän, että mä lupasin teille, että tässä jaksossa kiivetään vuori. Kuitenkin nyt kun mä oon käynyt niitä materiaaleja läpi, niin siellä on tosi paljon asioita, jotka ansaitsee tulla nähdyksi. Ja jos mä yhdistäisin ne tähän videoon, mä joutuisin leikkaamaan niitä tosi rajulla kädellä. Siitä syystä vasta seuraava video on vuorivideo. Siellä on tosi paljon asioita koiran kanssa kiipeämisestä ja esimerkiksi mun ja Vinkan yhteistyöstä tuolla vuorilla. Joten sen takia se ansaitsee ihan oman videon. Siihen asti muista tilata kanava ja tykätä videosta.